Teille, että nyt mä otan teille yhteiskuvia. Jos joku haluaa yhteiskuvia, niin voi tulla Brookhaveniin. Ja sitten niin tänään jossain kohdassa mä vielä pelaan piilosta. Mut siis joo. Ja tänään voi olla vaikka se Twisted pelataan jotain toista peliä, kun yksi voittaa. Ja sitten tänään on se, että pelaan tänään hetken piilosta jossain kohdassa. Eli tänään jossain kanssa piilossa, mutta nyt mä otan täällä yhteiskuvia ihmisten kanssa. Ja sitten kun me ollaan pelattu, mä otan silloinkin vielä yhteiskuvia. Pelaan tänään 2 tuntia. Tänään aikaisemmin me jo pelasin, mutta mä pelaan tänään vielä. Mä haluan viihdyttää teitä, niin mä pelaan tänään vielä Brookhavenissa hetken piilosta. Ja sitten mä otan teidän yhteiskuvia. Ja joo, tänään voi olla se twisti, että jos voittaja voittaa, menee mun serkun luokse, se ottaa mulle kuvan ja sitten se vaikka näyttää mulle kuka se on. Ja sitten ei vaihdeta teidän outfittia. Mutta siis joo, tänään voi olla se voittaja twisti ja tänään voi valita sen pelin. Mutta siis joo, vain yksi voi voittaa. Eli jos munkaan haluaa yhteiskuvia, tulee nyt Brookhaveniin ja sitten tänään jossain kohdassa pelaan vielä piilosta. Mut siis joo. Mä tulin vaan kertoa teille, moikka pupuset!